sai sitä jotenkin hakkeen haasteita ja sitten koululla saapi enempi tehdä sitä mitä haluaa kun harjoittelee noihin kissoihin. Niin. Ja sitten ehkä hakkee sitä omaa tasoa. Ihan hyvin on tänään onnistunut ainakin, että eilinen meni eka tehtävä vähän huonommin kuin mitä oletin, tai oli vaikeampi kuin mitä oletin, mutta nyt on tänään taas tuntunut ihan omalta, mutta sitä ei tiedä. Oli just tuo piirilevyn kanssa on sijoittamistehtävä ja sitten seuraavaksi on jo jotain ohjelmointitaloutta. No siitä en kyllä oikein tiedä vielä, että millä tasolta se lähtee. Et kun huominenkin on vielä ohjelmointi, niin sitä ei oikein tiedä. No siis olen paljon piirilevyjä kasannut ja ohjelmoinut ja siis noin, että joo, mutta en nyt tietysti ihan tunnusta, mutta aika lähelle. Onko haastavia tehtäviä? No on ollut nyt haastavia joku viime vuonna. Sillä joku helvi tässä. Enti kovaa, on kyllä vastustajat nyt, että se jää sitten nähtäväksi. Lajissa elektroniikka. Voittanut on Joonatan Kivelä Oulun seudun ammattiopistosta. Toisena Hannu Huusko Pohjois-Karjalan ammattiopistosta.